Prevalin Allergy on innovatiivinen allergiahoito, jonka vaikutus on kliinisesti todistettu. Se helpottaa nopeasti allergiaoireita, aiheuttamatta väsymystä tai päänsärkyä. Pyysimme useita allergikkoja kokeilemaan Prevalinia tämän vuoden siitepölykauden alussa ja kertomaan, mitä he pitivät tuotteesta. Kaikilla testiin osallistuneilla oli pitkäaikaista kokemusta vuotavasta nenästä, aivastelusta ja kutiavista silmistä. Saimme ensimmäiset kommentit jo vain muutaman päivän kuluttua. Testin tulos osoitti, että Prevalin nenäsuihke sai valtavan hyvät arvosanat. Prevalin Allergy nenäsuihkeen ansiosta voit vihdoinkin nauttia ihanista kesäpäivistä